Okei, kaikille. Mä oon tosiaan Elina Aapio, mä oon tutkija ja jatko-opiskelija tuolta Helsingin yliopistosta, mutta päivätöikseni tuolla teen Kuntaliitossa vaikuttavuusmittareita. Mutta tosiaan nyt oon tänään teille puhumassa ensisijaisesti sitten mun kirjan pohjalta. Hyvinvoinnin uusi järjestys, joka julkaistiin viime keväänä tuolla Kaudeamassa on sen julkaissut. Mulla on nyt muutama kappale mukana, jos joku haluaa sitten tämän esityksen innoittamana ostaa sen 15 euroa. Mutta tosiaan niin tässä mä pohdin hyvinvointipalvelujärjestelmän tavoitteita ja käytännön toteutuksen ongelmia nykyjärjestelmässä ja sitten taas visioita siitä, miten sitä mahdollisesti voidaan parantaa. Ja sillä pohjalta puhun nyt teille siitä, että mitä hyvinvointi on ja miten sitä kunnan palveluissa pitäisi edistää. Eli lähdetään liikkeelle siitä, mitä hyvinvointi on. Ja tämä on tärkeää pohtia aina aika ajoin, koska jos kuuntelee, mitä päivänpolitiikassa keskustellaan hyvinvoinnista, niin se ymmärtää usein aika kapeasti. Voidaan puhua esimerkiksi pelkästään elintasosta tai siitä, että ihmisen valinnanvapautta pitäisi lisätä, mutta mä oon täällä nyt sitten kertomassa, että kumpikaan näistä ei itse asiassa riitä. Kaikki se, mitä mä sanon siitä, että miten hyvinvointi pitäisi edistää, niin lähtee liikkeelle tällaisesta hyvinvointikäsityksestä, jossa hyvinvointi ymmärretään tavallaan laajemmin. Ja mulla on taustalla siellä sellainen teoreettinen viitekehys, missä mä tarkastelen hyvinvointia tämmöisen. Jotkut on ehkä kuullut tämmöisen Ahartiasen ja Martta Nussbaumin kehittämästä toimintakyky lähestymistavasta. Ja no, yksinkertaistettuna se ajatus on siinä, että me ei voida ajatella, että pelkästään materiaalisen vaurauden jakaminen tasaisesti ihmisten kesken riittäisi hyvinvointiin, koska ihmisillä on erilaiset kyvyt käyttää hyväksi sitä vaurautta. Sen takia, jos ollaan kiinnostuneita ihmisten hyvinvoinnista, niin pitää arvioida sitä, että miten niitä toimintakykyjä voitaisiin ihmisten kesken jakaa paremmin. Eli jos jollain tavalla koulutaan joku toimintakykyvajaus, niin sitten me tarjotaan jotain palvelua tai tukea siihen kompensoimaan sitä vajausta. Ja se, mihin kaikki tähtää, on se, että ihmiset pystyisivät osallistumaan vapaasti sen yhteisen toimintaan, jossa he elää. Eli hyvinvointi on osallistumista ja vapautumista. Ja vapautumisella tässä nyt viitataan sitten ei semmoiseen oikeiston esittämään individualistiseen autonomiaan, missä jokaiselle annetaan valinnanvapaus tehdä mitä huvittaa, vaan tässä viitataan vapaudella siihen, että pystyy tekemään tietoisesti omaa elämäänsä ja elinympäristöön koskevia valintoja ja toimia näiden valintojen mukaisesti. Ja silloin kun me halutaan, että se lopputulos on tasa-arvoinen, niin silloin tietenkin näiden valintojen ei saa olla sellaisia, jotka rajoittaa sitten jonkun toisen ihmisen osallistumismahdollisuuksia. No, kaksi tärkeää sanaa, mitkä mä haluan nostaa esille tässä hyvinvoinnin rakentamisessa on elämänhallinta ja emansipaatio. Mulla on tuolla kirjassa selostettuna vähän tarkemmin se, että miten se hyvinvointi sitten rakentuu, mutta lyhyesti se, että ihminen pystyy osallistumaan sen yhteisön elämään, niin se edellyttää ensinnäkin riittävää terveyttä. Ja riittävä terveys taas edellyttää elämänhallintaa. Ja tämä pohjautuu siis sellaiseen Aaron Antonovskin kehittämään salutogeenisen teoriaan, mutta siis kaikki muutkin nykyisen niin lääketieteen näkemys siitä, että miten ihmiset voi hyvin ja pysyy terveenä, niin selittää tätä sillä, että kaikki ihmiset kohtaa elämänsä aikana jatkuvasti erilaisia haastavia tilanteita. Ja se, että pysytäänkö me siitä huolimatta, niin siitä kuormituksesta huolimatta terveinä vai aiheutuuko siitä sitten stressiä, mikä on terveydelle haitallista, niin se riippuu siitä, että minkälaiset voimavarat ja taidot meillä on käsitellä sitä stressaavaa tilannetta. Eli se tarkoittaa nyt sitten elämänhallintaa. Kykyä käsitellä tällaisia haastavia tilanteita. Ja sitten näin ollen me voidaan tulkita joko niin kuin, myönteisesti niin kuin haasteista, ja sitten me voidaan tulkita negatiiviseksi
siis semmoiseksi kuormaksi, jota ei kestä ja joka sitten uuvuttaa ja aiheuttaa erilaisia negatiivisia tunteita. Ja tosiaan elämänhallinta on nyt se keskeinen asia, mitä niin kuin palveluilla sitten pitäisi pystyä ensinnäkin niin kuin luomaan edellytykset sille ja sitten toisekseen tukemaan silloin, jos se tilapäisesti se kuormitus ylittää sen käytettävissä olevat voimavarat. Toki myös palveluiden ohella niin kuin ihmisten lähipiiri ja sukulaiset, tuttavat, ystävät, perhe, kaikki nämä on sellaisia asioita, mitkä voi tukea sitä elämänhallintaa. Toisaalta samalla valitettavasti myös ihan samat asiat voi liittää sitä kuormitusta. Eli kyse on siitä, että viime kädessä palveluilla täytyy sitten, jos ei niin kuin epäviralliset verkostot riitä, niin sitten viime kädessä ainakin palveluilla pitäisi antaa ihmiselle lisää niitä elämänhallinnan voimavaroja. No sitten se toinen tärkeä asia siinä, kun puhutaan sitten tästä kokonaisvaltaisesta hyvinvoinnista, on sitten tosiaan toi emansipaatio. Eli Doyle ja Goffin tarveteorian mukaan niin ihmisten hyvinvointi syntyy siitä, että tietyt universaalit perustarpeet on mahdollisimman hyvin tyydytetty. Ja tosiaan, nyt mä puhun tarpeista, en mielihaluista. Eli se, että ihmiset saa tehdä mitä niitä sattuu kulloinkin huvittaa, niin siitä ei välttämättä vielä seuraa hyvinvointia. Niin kuin helppo esimerkki, mitä esimerkiksi päihdeongelmainen ihminen. Jos häneltä kysytään, niin kuin, että no, mitä sä nyt just haluisit, niin hän voi sanoa, että hän haluaa saada vähän lisää rahaa, että hän voi kävellä tuonne Alkoon. Mutta ei, tämä mielihalu ja sen toteuttaminen, ei vielä, niin kuin siitä ei vielä seuraa hyvinvointia. Sen sijaan pitäisi pohtia sitä, että mikä on se hyvinvointitarve. Ja tosiaan, jos me palataan siihen ajatukseen, että se hyvinvointi on osallistumista ja vapautumista, niin silloin se todellinen vapautuminen, se todellinen autonomia edellyttää sitä, että vapautuu sellaisista ajatusrakennelmista, jotka vahingoittaa omaa hyvinvointia. Tai vapautuu sellaisista yhteiskunnallisista rakennelmista, jotka vahingoittaa hyvinvointia. Tässä kohtaa nyt esimerkiksi voidaan ajatella, että mikä meidän poliittinen keskustelu koskien työttömyyttä on. Onko se niin kuin yhteiskunnallinen rakenteellinen ongelma vai onko se yksilön omaa syytä? No se, että me päästäisiin sellaiseen tilanteeseen, että kaikilla ihmisillä olisi niin halutessaan mahdollisuus tehdä jotain mielekästä työtä, niin silloin meidän täytyisi vapautua siitä yhteiskunnallisesta hegemonisesta käsityksestä, että työttömät on työttömiä sen piti, koska ne on vaan laiskoja. Eli siis tällaisista rakenteellisista niin kuin ongelmista vapautuminen, niin se voi tapahtua siis sekä sillä tasolla, että pohditaan nyt yhteiskunnallisia ongelmia, mutta myös niitä yksilön omia, niin kuin hänen omaa itseään koskevista vahingollisista minäkäsityksistä vapautuminen on myös niin kuin, osa tätä prosessia. Ja jotta niin kuin nämä asiat voidaan tiedostaa ja niitä voidaan käsitellä ja niistä voidaan päästä eroon, niin se pitää tapahtua siis vuorovaikutuksessa muiden ihmisten kanssa. Ja nyt kun ajatellaan palvelujärjestelmää, niin palvelujärjestelmällä on sitten tässä prosessissa, pitäisi olla se rooli, että siellä palveluissa se työntekijä yhdessä sen asiakkaan kanssa prosessoi sitä tilannettaan. Eli kuten Paulo Freire, sorttujen pedagogiikan kirjoittaja, on aikanaan todennut, että ihmiset eivät voi ajatella toistensa puolesta, mutta eivät myöskään ilman heitä. Eli se työntekijä ei voi tehdä sen asiakkaan puolesta täsmälleen, mitä sen asiakkaan pitäisi tehdä, jotta se voi hyvin. Mutta se asiakas ei myöskään itse voi kertoa niin palvelujärjestelmälle, että mä haluan tätä ja tätä ja tätä, vaan se asia pitää prosessoida yhdessä. Siihen tarvitaan se dialogi. No sitten sen lisäksi, että sen hyvinvointikäsityksen pitää olla kokonaisvaltainen, niin sen lisäksi meidän pitää tähdätä kollektiiviseen hyvinvointiin. Eli siihen, että meillä on niin kuin kunakin, minä tahansa ajanhetkenä, niin mahdollisimman tasaisesti kaikkien yhteisön jäsenten hyvinvointi turvattu. Ja tämä on nyt siis se, tämä on tärkeä mainita sen takia, että kun usein oikeistolaisessa retoriikassa puhutaan tästä mahdollisuuksien tasa-arvosta. Mutta mä haluan huomata, että se on täysin järjetön käsite. Koska se, että minkälaisia niin kun lopputuloksia niillä ihmisillä on, joiden niin kun keskuudessa me elämme, se vaikuttaa meidän mahdollisuuksiimme. Eli jos meidän vanhempamme, jotka nyt ovat lähempänä sitä lopputulosta, kun sitten taas pieni lapsi, joka on niin kun siellä mahdollisuuksien päässä, jos hänen vanhemmillaan on jotain ongelmia, se tietenkin vaikuttaa sen lapsen mahdollisuuksiin.
Mutta vastaavasti myös sillä aikuisella ihmisellä, joka elää sitten vaikka jossain huonossa työympäristössä, niin siihen hänen niin kuin hyvinvointiinsa vaikuttaa sitten ne kaikki muut ihmiset siinä organisaatiossa. Eli niin kuin ei ole mielekästä puhua mahdollisuuksien tasa-arvosta, koska me ollaan jatkuvasti niin kuin toisiimme sidottuja ja niin kuin riippuvaisia toisten ihmisten tekemisistä. Näin ollen niin kuin oikeudenmukaisempaa taloutta yhteiskuntaa, jossa kaikki voi mahdollisimman hyvin, niin kuin minä tahansa ajanhetkenä. Ja tässä kohtaa palvelujärjestelmällä on siis velvollisuus tarjota korjaavia palveluita silloin, jos joku yhteisön jäsen sitten niin kuin ei yksin tai epävirallisen verkoston kanssa selviä. Eli palvelujärjestelmällä on niin kuin mun mielestä 4 tehtävää. Sen pitäisi luoda niitä edellytyksiä, mitä tapahtuu esimerkiksi varhaiskasvatuksessa, perusopetuksessa, neuvolassa, ennaltaehkäisevässä terveydenhuollossa. Sen pitää tarjota sitä korjaavaa palvelua, mielenterveyspalveluita, päihdepalveluita, sosiaalityötä, silloin kun tarvitaan lastensuojelua. Sitten sen pitää vahvistaa ihmisten luottamusta omaan pärjäämiseen. Eli toisin sanottuna se, että kun sanotaan, että ihmisten täytyy oppia pärjäämään omilla eikä niin kuin passiivisesti tukeutua aina yhteiskuntaan. No itse asiassa ihmiset paradoksaalisesti pärjää sitä paremmin, mitä enemmän he voi luottaa siihen, että he tarvittaessa voi saada yhteiskunnalta apua. Eli he eivät itse asiassa tarvitse välttämättä ikinä edes kääntyä sen palvelujärjestelmän puoleen, mutta jos he tietää, että se on siellä tarvittaessa olemassa, niin silloin he myös selviytyy paremmin itse. Eli me tarvitaan myös niin hyvin toimivaa palvelujärjestelmää, että kaikilla on yhteisesti jaettu käsitys, että se toimii. Ja silloin se pelkästään siis se olemassa olollaan vahvistaa sitä ihmisten omaa elämänhallintaa ja selviytymistä. Ja sitten sen täytyy tosiaan lisätä sitä ihmisten emansipaatiota. Jos me halutaan hyvinvointia, niin kuin mä sen tässä olen määritellyt, että se on osallistumista ja vapautumista, niin silloin myös sen palvelujärjestelmän pitää osaltaan lisätä